Ja jos lähtee nyt kiertää tykkin, niin meillä on semmoinen koulutuskoulutus. Palvelu aikana, siis lähikaupasta aikana ostettiin ja se on ajattu. Se Hankkeessa mä katsoin, että jonkun toivon, kun oli kaikki semmoisia, että se on Niin juu, siellä on noin iso suutin juu, niin sieltä tulee vettä aika tavalla tuolta. Sieltä tulee ihan sillä lailla. Siitä sitten se on vähän kuva, millä näkee, että sieltä tulee oikein semmoinen painepiste, että sillä pystyy tosiaan pesemään. Niin. Paremmin heittää, ketä vahinkoa keikaa. Mä en ole vielä ostanut firman piikki uuttunut. Mikä kone se tämä on? Tämä on katupesuri.